alkuerään. Ja lähdetäänkö samalla muuten viimeiseen alkuerään? Kyllä, näin tapahtuu ja sieltä lähdetään niin, että Paatulta lähtee Rainer Talvar. Kyllä, kyllä. Viimeisen alkuerään lähdetään. Tässä on myös mielenkiintoinen tilanne se, että ruvetaan ajamaan tämän viikonlopun mestaruuksia. Ja siellähän on totta kai, juuri mainitsit Talvarin, niin siellä on Talvar on siellä kaksi. Mokandabur toisena siellä lähtee täältä Darius Mokandabur. Hän on siellä kolme. Kolmantena lähtee Rimmo Kadapik. No Kadapikhan taistelee myös tästä sitten tästä paikassa auringossa, mutta mun pakko nostaa nyt on Jan Kalme, joka on ollut sarja kärjessä, kun ollaan tultu tänne. Hänellähän oli ongelmia tuossa, kun hän ajoi autoa tuohon Parfermeen alueelle tänään, niin näytettikö siellä stop-merkkiä hänelle kättä, että jotain ongelmia, se oli joutu lähtemään viimeisten joukossaan. Tein nyt pisteitä itselleen ja yrittää katsoa tuo finaalipaikan, mutta sinne on vielä matka. Nyt katsotaan. Talvar, Mokadapur, Kadapik, Oksanen, Leppä, Mononen, Karppinen, Sinkkonen, Sinöstön, Karjalainen. Laukkanen, Oksanen, Männämä ja Valkea sieltä lähtö. Ei taida lähteä vielä. Ei lähdetty vielä, voidaan käydä läpi vielä. Eikä Holappa, Heikkilä, Vilo, Ludman, Peräkivi, Blomqvist, Takkinen, Heiskanen, Karhunen. Siinä koko tuo sankaristo, joka sinne on lähdössä. Samalla kun se pyörii tuossa ruudussa tuo loput tuolta. Ehkä Takkinen, Heiskanen ja Karhunen sieltä sitten. Noni, siinä vähän aikaa jo ajettiin tuota lämmittelykierrosta sen näköisesti, että lähtö on tapahtunut, mutta ei, nyt sieltä otetaan nippu kasaan. Ja Sami, nyt tulee vettä lisää. Eikä. Tule. Vettä tulee lisää. Äsken kaverit laittoi rengaspaineita tuolla, katsoi, että aurinko paistaa. Nyt on aivan poskelainen paineet, kello on liian vähän, kenellä liikaa. Nyt on siis sanotaan rataan aivan totta märkä, aivan kohta taas. Totta, siellä on sateenvarjot viritetty. Ai, ai, ai. Nyt jokainen kuski miettii, että oliko ne rengaspaineet nyt kunnossa kyllä vai ei. Se on hirveä tilanne miettiä, että olisiko pitänyt laittaa vähän lisää niin paineita. Sitten rupeaa kohta pää pyöriä ja kaikki tulee ohi ja on vaikka mitä. Ja nyt on kaikki valmista ja siinä valmista, että nyt lähdetään. Talvar, 7 minuutin seniori, sitten yksi kierros vihen sen päälle. Ensimmäiset mutkat päästään nätisti, ei kukaan jää sinne. Me tullaan suolenkille, ei metsäosuudelle, ei sinnekään. Ei vielä uhreja niin sanotusti. Mokandapur pitää toisen paikkansa hienosti. Ei kyllä siellä vielä. Vedetään, ei lähtenyt porukkaan. Kyllä, kyllä, no, kyllä, kyllä. Katsoin täältä, että mä ihmettelin jo, että mitä ihmettä, että miksei ekaa tokaa mutkaan jäänyt ketään. Sen verran iisisti vielä siellä otettiin ja näytti siltä, että lähdettiin jo liikkeelle. Niin oli, mutta se oli liian nätin näköistä. Jotain siinä hämäs. Nyt jos eka ja toka mutkaan joku jää, niin älkää nyt sanoko, että se oli mun vika, että mä sen sinne niin kuin noitusin. Mutta nyt katsotaan täältä. Selostamoon ei valitettavasti tuota vihreätä lippua vieläkään näy, mutta tuosta nähdään, kun lähtee aika käyntiin, niin kaikki on kunnossa. Nyt on siellä Talvarille näytetään, että rauha ja nyt sitten. Nyt päästään lähtemään. No nyt ajetaan kilpaa. Ajaan siellä kyllä. Nyt haetaan kyllä paikkoja. Joo joo ja sitten joo, tapahtuu. Sen tietää siitä, että joku jää tokaan mutkaan. Mut pääsee onneksi jatkamaan molemmat. Ja kärkeen tosiaankin menee tyylikkäästi sieltä paalupaikkamies Rainer Talvar. Ottaa kärkipaikka itselleen, Darius Mokadaburo ja kumppanit ovat siellä. Siellä sitten, no siellä Talvarin mekaanikko näyttää jo, että hyvää rakoa on, eli hyvää infoa tulee myös Talvarille. Onko Mokadabur iskeä sinne Rimmo, onko Kadapikin ohi sieltä, näyttää, että sataa tai paistaa aivan nyt sama. Nyt tullaan rintarinnan tuohon. Oi, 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 oi. Haetaan sieltä sisäkautta uudestaan ohitusta. On muuten Sami, nyt on pakko ottaa kiinni. Rimmo Kadapik, Ice Racingin ja taivaan sinisessä vastaan Darius Mokadapur. Kaksi puhdasta kilpakuljettajaa, jotka eivät varmaan laske edes tällä hetkellä, että ihan sama mikä se on se finaalin lähtöpaikka. Mä haluan sut voittaa. Nyt katsotaan tätä herkkupalaa sitten. Talvar saa tästä vähän
itselleen hyvä, mutta se on aivan sama. Sinne lähtee Mogadapur sisälle ja se on siinä. Nyt alkaa leikki. Ei nyt alkaa se leikki. Siinä vielä ole. Ei, katopa. Nyt alkaa leikki. Antaako, tuleeko Kanapik tästä, hyökkääkö sellaisen aivan kammojarrutuksen siellä? Siellä on muuten Lauri Leppä sit katsomassa kanssa. Tule katsomaan, siellä Rimo tulee, nyt tulee Leppä tulee siihen samaan, katsotaan mitä tekee sitten. Nyt on Mogadapur aivan perässä, ottaako tästä sisälle sellaisen hyökkäyksen, ei voi Kanapik vetää luku kiinni. Talvari menee menoja ja nyt on hyvää kampoilla, Oona Oksanen Leppäkin mukana. Mä sanoisin, että Lauri Leppä saattaa tässä yllättää kohta meidät kaikki. Meni muuten Kanapik vähän pitkäksi tuossa äsken ja Mogadapur saa vähän kiinni ja katokpa Dariusta, se on sellainen kaveri, jos se paikka tulee, niin se on siinä. Kanapik samanlainen. Lepällä oli äsken hyvät paikat, mutta nyt päästään taas karkuun noin edessä menevät. Mutta Talvarilla ei ole mitään hätää. Ei ole, ja kato, näyttääkö mekaanikko jälleen siellä. Näyttää. Iso L. Kyllä, että hyvin menee. No onko se juuri se? Se näytti rakoa, se näytti, että noin pitkä on. Noin pitkä. Hei, ei huono idea. Ei, saa Talvari ottaa rauhassa. Ja... No nyt Larius vähän rauhoittu takana. No katsotaan vähän siellä takana. Lauri Leppä tosiaan neljäs, Oona Oksanen viidentenä. Juuso Laukkanen todella hienosti noussut. Juuso Laukkanen tällä hetkellä kuudentena. Viisi ja Benjamin Silverston noussut myös hienosti seitsemänneksi. Joa Oksanen kahdeksas, neljäs ja ylöspäin. No niin Sami, katsopas tätä. Rauhaan, katso tätä näin, tilanne on se, että Darius Mogadapur antoi vähän Rimo Kanapikille aikaa, mutta nyt loppu leikki ja nyt mennään, Darius ottaa tuo kakkospaikan itselle ja katsotaan, ottaako Kanapik saman tien. Hyökkääkö Mogadapur, tässä? Mogadapur. Ei muuten hyökkää, Otti piti muuten Mogadapur tuon linjan antaa paikan sitten tuonne suoraan päähän. Katso, antaa suoraan päähän paikan, nyt tästä sisään Kanapik. Ei riitä, Darius pelasi hienosti. No niin, onko tämä muuten se hetki, kun Mogadapurilla tuli se hyvä sade tuohon noin, vähän enemmän rengaspainetta siellä ja nyt ei muuta kuin karkuun ja pystyisikö ottaa jopa Raine Talvarin kiinni? Ei kyllä Talvari ota kiinni millään. Vettä tulee. Katsotaan, hei, me tiedetään, että miten Talvari menee, kun me katsotaan, miten Talvarin mekaanikko näyttää kohta Talvarille. Taas tulee näyttää jotain. Noin ison kalan sain tänä iltana. Kalavale. Näyttää ihan kaita kalavale. Sinne, kun mä en tiedä, näkyykö sinne internetin puolelle, mutta autetaan. Autetaan kaveria. Joo. Siellä mekaanikko käy näyttämässä käsillä. Kädet levällään tarkoittaa sitä, että näin paljon sulla on eroa. Eikä tosi... Hei, tekin muuten pienen virheen, kävi aika lähellä. Siinä kaikki käy hyppäämässä, nyt on kantari yli. Ja siinä on aikamoinen riski, jos se pyöräyttää sitä perää siitä. Joo, se on vähän nyt liukastunut. Sieltä tulee vettä taas lisää niin paljon. En nyt lähtisi katsotaan... hyppäämään nyt tuossa kantari yli. Nyt muuttuu täysin tämä voimasuhteet. Mä sanoisin, että toi on kyllä aika riski lähteä hyppäämään tällä hetkellä ton kanttari yli. Se on hyvä pitopaikka, se on pakko vetää riskillä. Kyllä sä tiedät kisakuskina, hei, jos se on nopeampi, siitä vedetään. Noniin, hei, vettä tulee rankasti koko ajan lisää. Itse asiassa vähän jopa lisääntynyt toi vesisade tällä hetkellä. On ja... Oksanen on saanut sitten tuossa, kun onko katsotaan häntä. Lepän ottanut joo. Pihteihinsä. Oona Oksanen aivan liekeissä tällä hetkellä ja löytää linjoja. Ja vettä kun tulee lisää, niin siellä rupeaa tällä hetkellä Lauri Lepälä lepattamaan. Huomaat, siinä oli muuten etkan mutkan sisäpuolen ohitus. Nyt me haluttaisiin jonkinlainen hyvä kilpailu sinne vielä, hyvä semmoinen taistelupari. Ja sieltähän se löytyy, kato. Siellä on Juuso Oksanen ja Joa Oksanen, Juuso Laukkanen ja Joa Oksanen käyvät kamppailua sitten siellä. Rintarinnan mentiin siellä vähän aikaa. Kyllä. Alkaa satamaan, niin rupeaa tapahtumaan ja katsotaan mitä tekee Oksanen Oona. Sieltä. Oona Oksanen, tuleeko sieltä kohta
Lauri Lepän ohi. On muuten hyvä linja tuossa, no nyt tulee sitten. Oksanen otti hyvä linja ulos. Se pääsee ihan imuun tässä. Ja meneekö sisälle? Oi, mikä yritys! Sieltä tuli Leppä ja tuli vähän niin kuin sulkemaan ovea. Ihan sääntöjen puitteissa. Oli komea yritys tällä hetkellä Oona Oksaselta ja kyllä vielä komeasti tuota. Oona käyttää hyvin yläkroppaa siihen ohjaamiseen. Toni Karttia on nyt on opi. Nyt osuu kyllä rengaspainet ja kaikki tällä hetkellä. Nyt on Leppä syötillä siinä edessä ja nyt katsotaan missä vaiheessa Oksanen se tekee. Leppä nyt vetää luukun kiinni. Oona lähtee sinne sisälle, ei pääse. Nyt on muuten Leppä aivan pulas. Kyllä, nyt jos tätä jatkuu kauan, niin sieltä tulee sitten takana vielä, saa ajettua kiinni tämän pari kaksiko. Onko siellä muuten toinen Oksanen tulossa takaa? Oksasia pari kappaletta siinä. Koko suku paikalle. Näin tullaan ruutulippua valmiina, tullaan siis ruutulippuilla ja katsotaan, että saiko Oona Oksanen tai Lauri Lepä kaadettua edestään pois. Hyvää kilpailua siellä olla. Talvan Racingin on ottanut tuon kärkipaikan heti alusta sinne itselleen. Mokadopur ottaa kakkospaikan, Kanapi kolmasena, mutta sitten Leppä vastaan Oksanen siellä ja Oksasen familiakin siellä. Sitten takana tullaan, että ruutulippuli jahu. Nyt on mahdollisuus vielä tässä, ei kato. Kuka siellä muuten hyökkäs Hamiltonin sen mutkaan tuohon noin vielä? Viimeisenä katsotaan tästä näin, autonumero 41. Hieno ilme oli, kun vedetään niin kuin kädet suorana pää takana. Santeri Ylämononen näytti Juuso Laukkaselle vielä siihen, että näin ohitetaan. Joo, Oksanen oli tämän erän ohitus, kavalkaadi oli kuusi sijaa ylöspäin. Aleksi Nohe, alkuerät ajettu. Näin se vaan päivä menee ja nyt lähdetään sitten tämän jälkeen B-finaaleita kohti junior ja senior ja sitten A-finaalit, missä pisteet ratkaistaan tänään. Ja tässä on tämmöinen reilun puolen tunnin tauko ja sitten lähdetään menemään tosissaankin finaaliin. Hyvä! Tämän erään tosiaan...